Tuo oli hyvä. Oh shit. Se lähti pakoa. Hitto. Ei ollut kyllä Vitalorgan hittua. Se olisi ollut Diamond. Mihin mä sitä ammuin? Leukaan. Ei! Fuck, ensimmäinen Diamond olisi ollut jo. Kusin se homma. Hetkinen, mitäs tuolla rinteellä oikein? Mikäs tää on? Tulevat sarvet 106. Toi on hyvä. Kokeillaan sampua tästä. Yes, se tippuu siihen. Katsotaas. Oi oi, Diamond. Yes, sir. Ensimmäinen Diamond on tässä. Mä oon kerran aikaisemmin nähnyt Brockhorn Diamondi, joka tippuu kultaan, mutta tää pysyy Diamondin.